niille, jotka ovat olleet mukana siellä. Taitaa taas sinne periskoopille, kun meidän somevasta on ollut kuva. Se on ihan tosi hieno tukijoukko tuossa. Ihan tosi hieno henki. Kiva katsoa, kun se on semmoinen sininen kölkky siellä katsomus. Kannustaa meitä niin hyvin tai huonosti. Ja on ollut niin tosi iso osa tätä meidän juttua myös tehdä. Kehittyjiä. Meillä tosiaan näistä kuuluu niin paljon kehittyjiä yksilöitä kuin meillä. Mutta kyllä se yksi sitten nousi kuitenkin sitten palkinnon niin ansainneeksi. Sanotaan vahvuudesta varmaan se yksi tärkeimpiä muotoja on se, että rakastaa harjoittelua. Tykkää tehdä sen pallon kanssa, tykkää tehdä niitä. Meidän kehittyä on yksi tämmöinen, että aina pelataan, kun on mikä tahansa tilaisuus, tapahtuma, tuutko, aina tulee. Olen ollut monessa mukana ja myös tämän vähän isompien poikien kanssa ottaa vauhtia. Kyllä ne tulokset vaan näkyy. Nousi tällä kaudella semmoista, että on ei joukkoja, jotka pystyy voittaa niin otteluta ne ei joukkoja. Jatkoa tällä mestareen valitsin Sihnala eli Iivari Kuu. Iivari on pelannut. Okei, se on hyvä. Se oli näkään vaihtunut isompien poikien joukkoja, se ihan pysyvästi. Reelaamassa tuli just. Okei, taistelija vielä. Niin, näitäkin meillä löytyy. Muistan, tämän porukan kanssa kun aloitettiin, niin meillä se oli, että joka peli hävittiin 12 maailmaa. Pojat vaan tottu sit siihen, että ei lopetella, vaikka ollaan häviöllä. Ja sitten rupesi kyllä sitä, että ruvettiin välillä pärjäämään. Ruvettiin niin kaveri vähän takki aukesi ja ruvettiin tulla takaa ohi, saatiin ihan hirveästi voimaa siinä. Ruvetaan nousee ja muuta. Taistelijat toivat kaikki. Sieltäkin ruvettiin miettiä sitä, niin oikeastaan tuli vähän niin kuin hurkaisesti, se on nyt tällä kertaa tää homma. Löytyy yksi sellainen kaveri sieltä, joka ei hirveästi mustelmia kaikilla pallottaa voittaa omille, niin se ei kysele, että sattuuko vai ei. Kyllä se sattuu, kyllä se voitetaan se pallo. Ei valita ikinä mistään. Meidän taistelija, myöskin isompien kanssa on painivassa Ironesti.